Metsätyössä työhousulta edellytetään sitä, että se on istuva ja erittäin kulutusta kestävä. Olen Otto Piironen Finnharvest Oy:stä, toimin henkilöstöpäällikkönä ja on perheyhtiö yksi omistajista. Tehdään eri asiakkaille metsäyhtiöille puunkorjuuta ja toimitaan sekä Suomessa että kansainvälisesti. Emme ole tyytynyt kompromisseihin, että on haettu sellaista työvaatetta, mikä istuu ja on oikeastaan kaikilta osin meidän työhön sopiva. Kokeiltiin erittäin monia merkkejä. Blocklader teki vaikutuksen ja sitä kautta sitten päädyttiin VTR:ään. Ja nykyään hankitaan sitten kaikki työvaatteet ja suojaimet ja kengät VTR Workwear Centerin. Pystytään yhden kumppanin kanssa toimimaan. Se tuo meidän toimintaan selkeyttä. Isona asiana oli myös se, että saadaan pidettyä varastot mahdollisimman pienenä omassa varastossa. Että aina löytyy oikea koko, työntekijä pystyy hakemaan sen suoraan VTR:ltä ja saadaan suoraan nopealla painatuksella paikan päällä ja tuote heti mukaan, niin todella tärkeä meille. Yhteistyö on toiminut erittäin hyvin, niin se on ollut tärkeää.